Rasmus täällä taas. Pikku palasaan. Joo, seuraavaksi taas ja tervetuloa uuden parissa. Sopetan teille tänne. Muistakaa. No niin, taas lisää korttitemppuja, joita ei enää kukaan jaksa. Ei niitä enää. Vaan nyt on uusi. Sanomalehti Pukipeipu. Pidi. Ja tietenkin kolikko. Se pitää siis sanoa. No mä melkein koko ajan heti opettaa. No, aloitetaan. Minun kyllä avaa ihan kokonaan, on paljon helpompi tehdä näin. Noin, se muki on tuolla. Jep, jo näette. Muki on tuolla. Ja noin, mä tarvin tän 5 senttisen. Tää on ihan tavallinen. Joo. Voitte vaikka tarkastella siinä. Näkyykö? Joo. Ihan tavallinen 5 senttinen. Jep. Joo, eikä ihan tavallinen 5 senttinen. Ei niinku oikein muutakaan tarvita. Ja se laitan tänne mukin alle. Jarkkaa mitä sitkää. Kyllä, mä aion vetää tän näin niinku tosta hyvin. Ei me. Mutta tää on liikaa. Joo, hävin. Aima, kato pöydältä. Sorma, kato pöydältä. Oh, siellä se oli. Se oli pöydällä. Oh, vitsi. Se oli pöydällä. Ja mä opetan se teille. Elikkä, tarvitte kolikon näin. Joo, tässä ei mitään ihmeisempää. Te laitatte sen tänne sanomalehden alle. Näin. Sitten te kolikossa vaan hämäätte näitä katsoja jo ihan sillä aikaa. Te tiputatte sen mukin jonnekin poissa. Ilman että kuuluu ääntä. Ja kun siinä on sanomalehti, siihen jää se muoto. Ja sitten vaan eka näytät. Ei mene alas ja sitten taikaa ja hävin. Näin. Se on siihen asti. Moro! Hihi,